Naisten mestareiden liiga alkaa hallitseva Suomen mestarin Hongan osalta ensi viikon keskiviikkona 12. päivä syyskuuta kello 19.00 Telia 5G-areenalla. Karsinnoista tiensä varsinaiseen kilpailuun selvittänyt espoolaisryhmä avaa otteluparin FC Zürichiä vastaan kotiottelulla. Joukkueiden toinen kohtaaminen käydään Zürichissä torstaina 27. päivä syyskuuta. Haaste on kova, sillä FC Zürich on tuttu näky mestareiden liigassa. Joukkue on nimittäin selvittänyt tiensä varsinaiseen turnaukseen useaan otteeseen. Hongan naiset ovat sen sijaan viimeksi olleet vastaavassa tilanteessa vuosina 2008, 2009 ja 2010. Joka kerta tie on tyssännyt juuri tähän vaiheeseen. Mikään muukaan suomalaisseura ei ole ikinä päässyt 16 parhaan joukkoon, joten Hongan naisilla on mahdollisuus tehdä historiaa. Mun mielestä se on kyllä tosi kova saavutus, että ei siellä suomalaisia hirveän usein nähdä. Plus siinä on sitten mahdollisuus tehdä suomalaisen jalkapallon historiaa, että voittaa sen otteluparin. Että ei ollut helppo tie päästä sinne ja mun mielestä on ihan loistavaa, että päästiin jatkoon sinne 32 joukkoon. Kävin katsomassa heidät Zürichissä ja olen nähnyt muutaman pelin. Siinä mielessä taktisesti ei tuo mitään semmoista mullistavaa, mutta suurin ero naisten liigaa, että intensiteetti on tosi kova. Pelaaja yksittäisessä suorituksessa, juoksussa tai pallonkäsittelytaidoissa. Ei välttämättä niinku taitavampia, mutta tekevä asiat nopeammin. Et se on niinku se suurin muutos, mihin me joudutaan sopeutumaan ja ollaan pyritty harjoittelemaan sitä varten nyt viime viikot. Jatkopaikka tulee todella hyvällä puolustuspelillä ja sitten sillä, että me onnistuttaisiin pelissä todella hyvin myös pallollisessa hyökkäyspelissä. Ja kyllä mä uskon, että sieltä kuitenkin löytyy semmoisia heikkoja kohtia, mihin me pystytään iskeä. Niin kun sanoin aikaisemmin, niin mulla on hirveän mukautuvainen joukkue, niin uskon, että sopeudutaan kyllä. Ja sitten mennään yhteismaaleen 3-1 jatkoon. Hongan kymppipaikan luottopelaaja Milla Punsar, joka iski karsintavaiheessa yhden maalin sekä hommasi ratkaisevan pilkun matkalla kohti 32 parhaan joukkoa, povaa kovaa kamppailua ensi keskiviikkona, mutta tietää, että Hongalla on leveyttä muun muassa maalintekijöiden saralla, joten kaikki on mahdollista. No, mestareiden liigassa on tietenkin hieno pelata, että kansainvälisiä otteluita ja ammattilaisia tulee vastaan, niin kyllähän siinä saa paljon hyviä kokemuksia, että kovia pelejä luvassa. Meidän joukkue ei ole yksilöiden varassa, että meillä on tosi hyvä, me pelataan yhteen hyvin joukkueena ja meillä on paljon maalintekijöitä, että jos yksi puuttuu, niin se ei haittaa, että meillä on kyllä vastuunottajia paljon. 16 parhaan joukkoon päästään tiiviillä puolustuspelillä ja kurinalaisella puolustamisella, mutta sitten myös sillä rohkeudella, että uskalletaan pelata omaa peliä ja tehdä paljon maaleja, niin kyllä se riittää. Kaikki alkaa olla valmista jännitysnäytelmään FC Honka FC Zürich. Ottelu pelataan Telia 5G-areenalla Töölössä ja liput otteluun maksavat vain 10 euroa. Nyt jos koskaan kannattaa tulla kannustamaan honganaiset huippusuorituksiin ja sitä kautta tärkeään kiinnitykseen kohti 16 parhaan joukkoa. Me ollaan Honka!